hankaluuksia, kun tullaan tuolta seisaamaan hypätään tänään. Vähän niin kuin samaa kumpaa puolta. Porukat menee. Kyllä, se koira hakee tuolta aamueläkestä. Aika paljon. Onko näin? Tuokit kääntyy. Tämä menee toista puolta, että jos mä jää jälkeen, niin se hyppää tämän. Ei ole kyllä mitään. Ja kerkeä kiire. Tuonne ja juosta niin ja samalla voisi estää vähän tätä aatetta. Ei semmoista pientä vähän ja jostain syystä Sentinen koira on hakenut tuonne puolelle, joka osaa mennä. Joo. Lähdetään tuolta puolta. Sieltähän on koskeen. Menee tuomille, minä tulla päästä ihmisen vaan kiinni, vaikka voisin missään. Niin, oot. Eli sitten mä teen koskeen siitä, että mä vaan lähetän. Minä kyllä en tässä en mä voi ruveta